No niin, RC-autoilua vaihteeksi. Josta tuli mulle oikein rakas talviharrastus ainakin täällä, nyt kun asutaan tässä PK-seudulla, koska on niin hienot harrastuspuitteet tuolla Full Speed ry:llä ja tietenkin tällä Espoon RC-kerhollakin, mikä sitä nimi nyt olikaan, mutta tuossa Puolarmaarissa on mukava tommonen ulkorata, mikä sopii sitten tommoselle 110 autoille ja 1.8 autoillekin oikein hyväksi treenipaikaksi sitten kesäkaudella ainakin, minne mä nyt on tässä menossa. Mullahan RC-autoilu alkoi virallisesti tossa elokuussa viime vuonna. Hankin semmosen edullisen, mutta tonne kisaradalle, jossa hyvin tommosen soveltuva Team Associated tommosen RTR-auton, ja sitä ennen viimeksi RC-autoja on ollutkin varmaan noin 20 vuotta sitten. Et RC-autoilua harrasti silloin hiekkalaatikolla Nikko-autoilla, ja silloin isommilla pojilla oli semmonen Tamiyan Grasshopperi, mitä saa vieläkin retroautoina, ja sitten kun pääsin ensimmäisiin kesätöihin, niin silloin oli niitä sähkömonstereita, semmosia isorenkaasia, ja taisi olla sitten yksi semmonen polttomoottorikäyttöinenkin auto, mutta ei niillä mitään piharälläyksen lisäksi tullut tehtyä. Et maastopyörät ja motocross-pyörät sitten vienyt pääasiassa nuoruusvuodet harrastuspuolelta. Mutta elokuussa viime vuonna päädyin tonne radalle tiettyjen yhteensattumien kautta ja hobbifaktoriin, ja oli tosi mukavaa, kun etänä tekee pääsääntöisesti töitä, niin päästä tonne ulos ja tehdä tommosta pikkutarkkaa autojen säätämistä ja opetella juttuja, ja sit kun syksy tulikin, niin ei halunnut lopettaa, ja sit päädyin tonne Full Speed ry radoille tutustumaan tonne Hakkilaan, ja hups heijakkaa, siinä vierähtikin mukavasti talvi. Ajoin sitä kerhon järjestämää Full Speed Offroad Racing Seriesia loppuajoilla sit jo 2 eri luokassa, ja varmasti tuli ajettua toistakymmentä 000 kierrosta sitten siellä Hakkilassakin. Mutta ei jaaritella pidempään, mennään katsomaan mille näyttää kesäkausi Puolarmaarissa. Tarkoitus olisi käydä ainakin kerran viikkoon nyt kesällä ajamassa, että pitäisi vähän talvikaudelle sitten ajotatsia, ja käy varmaan tuolla Hakkilassakin ajelee aina kun kerkiää, niin pysyy jollain tavalla sormissa toi autollakin ajaminen, ja musta tuntuu, että toi nelivetonen toinen auto sopii oikein hyvin tonne vähän ehkä kovemmalle ja röykkysemmälle radalle, mitä sitten tuolla sisätiloissa on, mutta pintahan siellä on sama, mutta varmaan selkeästi eri tuntunen. Mut mennään katsomaan tonne Puolarmaariin, ja jos oot kiinnostunut tosiaan tonne Puolarmaariin tai Hakkilaan menemään ajamaan, niin ei muuta kuin laita viestiä, niin mielellään lähden kyllä auttaa alkuun, ja siellä on sitten paljon pidempään harrastaneita, monta kymmentä vuotta aktiivisesti harrastaneita kavereita, keneltä saa sitten kyllä niin paljon vinkkejä, kun oot vaan halukas pistämään lajiin kiinni. Et varsinkin nuoremmat, niin Etelä-Suomesta löytyy ihan lajin ammattilaisia, niin on kyllä tähänkin lajiin oikein soveltuva ympäristö ja mahdollisuudet sen ympärille. Eipä jaaritella enempää. Pikku hetki, niin ollaan tuolla radalla, niin katsotaan mille siellä näyttää. Rata. Check. Mennään kokeilee. Ei muuta kuin akku kiinni. Akku on kiinni. Piuhat kiinni.
ohjain päälle. Oikea auto on valittuna ja auto päälle. Pitäisi toimia. No niin. Täällä on pöytiä, jos haluaa meikkailla. Tänään ajan tämmöisellä nelivetosella 10-puolikas moottori tässä ja näin. Laitetaan 5 minuutin erää ja täällä on muuten sitten säännöt, jos tuut ekaa kertaa radalle, niin kannattaa kertailla nämä, varsinkin jos muita ajajia on paikalla, niin kannattaa lueskella nekin sitten rauhassa, ettei satu mitään. Ainakin välttys kolareilta, ettei aja väärään suuntaan. Ja jos siellä nyt on paljon sit nopeampia kuskeja, niin ajaa sit vaikka ja ottaa vaikka omat ajovuorot, niin on mukava kaikilla ajella. Auto taitaa olla pikkasen turhan matala, tää on niin röykkynen rata, mutta röykkynen RC-autoilu. Mutta ajetaanpa rauhassa. Tossa lyö vähän pohjaan perästä, näkään tossa yppyrä. Selkeästi kovempi kuin Hakkilan Tekonurmirata. Tosi liukkaan tuntunut verrattuna Hakkilaan. Niin. Oi. Miten se lähtee noin? Taitaa lyödä pohjaan vielä monessa kohtaa. Selkeästi ehkä helpompi ajaa täällä kyllä Nelarilla takavetahalla. Hyppyrit on helpompia kyllä Hakkilassa, kun vaikka ne olisi isompiakin, lähtee niin tasaisesti niistä. Porukkahan ajaa täällä aika paljon olla hieman isommilla autolla, 8-autolla. Sopii kyllä varmaan niillekin tosi hyvin, koska tää tuntuu, että vähän räykkynen on kyllä täällä. No. Ajan sen kiinni. Käytän päästään se irti. Näinkin saattaa joskus käydä. Pari minuuttia vielä ajamista. Kokeillaan vähän tänne päin. Yleensähän ajajatorni on sitten vähän korkeammalla monissa paikoissa, mutta esimerkiksi täällä ja Hakkilassa niin aika matalalla, mutta ihan hyvin pystyy ajamaan.
Onhan tää mukavaa, kun on vielä vähän lämpimämpi tulee keli. Tuo hyppyriönkin näkee sen, että siihen kannattaa niinku malttaa. Ui. Olisikohan se 5 minuuttia siinä? Onhan se ollut jo hyvinkin. Noniin, sama kaveri. Pari akullista tuli testattua. Vähän ehkä autoa saa nostaa. Ehkä jos kehtaan, niin laitan ehkä vähän ohuemmat öljyt. Tai no, keli lämpenee. Nyt oli vaan 15 lämmintä tossa, niin iskaritkin toimii varmaan vähän nopeammin. Ja ehkä sillä pääsee jo aika pitkälle, että nostaa auton maavaraa hieman korkeammalle, niin on helpompi ajaa. Mutta tästä oikein mukava jatkaa. Ei muuta kuin mukavaa päivää sinne sulle.